Katsotaanpa muuttaako se nyt reittiä. Nyt tuli tämmönen vähän omanlainen kaistanvaihto tuossa, että tuo oli vähän ovella paikka. Saa nähdä minkälainen se Rovanperä-asetus on, että mennäänkö sitä kahvaajalla koko ajan sitten, että tälläkin pysytään jo tällä muitten mukana. Morjesta ja tervetuloa Teslan testausvideolle. Minua pyydettiin tuossa tähän, Teslalta on tullut se FSD-malli, eli se ajaa itekseen se auto. Ja muutama viikko sitten Tesla sai luvan kokeilla niitä autoja täällä Suomessa. Ja ne järkkää tämmösiä koeajoja sitten. Ja mullahan tietenkin kiinnostaa tuo homma. Minä en olisi itse vuosi sitten vaikka uskonut, että näitä näin äkkiä on Suomessa testissä. Ja haluan kyllä käytännössä nähdä sen. Täällä on melkein 20 pakkasta ja kaistan viivat on osittain jää alla. Se autohan tutkilla ja kameroilla näkee ympärille. Ja katsotaan tuo kaupunkiajo ja tuossa käydään vähän moottoritiellä. Ja minä ajattelin, että demonstroija, jos minä saan valita sen reitin, niin semmonen töihin meno tuossa. Räppästään Typpitie 1 navigaattori ja mennään mukaan tuurinvaiholle sillä. Ja sitten kaupungin läpi mennään sitten tonne takaisin Teslan kauppaan. Se olisi siinä tulisi vähän sitä moottoritietä ja kaupunkiajoa. Ja tosiaan itse on tämmönen hydrauliöljyllä ja polttoaineella kyllästetty kaveri. Ja ei oo sähköauton laittaminen ollut mielessä toistaiseksi, mutta onhan se mielenkiintoinen lähteä kahtomaan tuommoinen. Kuinka se osaa ajella, että onko tässä itellä vaan hopiaa tarjolla. Yö on ollut tuossa töissä, että vähän niinku suoraan sängystä lähin tänne. Pari kuppia kahvia naamaan ja ei muuta kuin radalle. Katsotaanpa tuossa kohta lisää. No niin, saatiin Tesla liikenteeseen ja laitettiin tosiaan Typpitielle nyt tämä eka osoite ja demonstroijaa semmoista töihin menoa tässä. Katohan täällä heti tulee muutakin liikennettä. Ei pelti rytisy ainakaan heti tässä. Tosiaan meillä on tässä ihan kokenut kuljettaja, joka huolehtii tässä, että testiajossa ollaan, ettei mitään sitten auton kanssa käy, mutta autohan ajaa itsestään sitten. Tässäkään ei mitään tien suuntaviivoja näy tässä, missä nyt ajetaan, mutta hyvin kyllä menee. Justiin siinä, missä autolla pitääkin mennä. Limingan tullista lähdettiin liikenteeseen ja tässä tulee tosiaan nyt se moottoritieajokin tulee tässä, että me tuosta taisi Poikkimantie kautta mennä moottoritielle nyt tuo navigointi ja sitten noustaan Kuusamorampista ylös sinne Typpitien portille ja sitten olisi tarkoitus tuosta kaupungin läpi ajella sitten tänne Limingan tulliin takaisin. Äkkiseltään tuntuu, että tosi sujuvasti ajelee. Onko tässä itellä muuta kuin hopeaa tarjolla kohta, vaikka on koulut käynyt tähän ajamiseen, mutta todella sujuvasti ja ihan ripeästi liikkuu, että minä vähän mietinkin että minkälaista lillittelyä tämä on tällä, että kuinka varovainen tämä on tämä auto, mutta menee kyllä ihan niinku oikea kuski konsana.
Tästä näytöstä näkee tämä Tesla koko ajan kameroilla lukee ympäristöä ja tutkilla, niin se näkyy muut autot ja jalankulkijat ja kaikki se rekisteröi tuohon näytölle ja kyllä sillä silmät on auki tällä autolla. Nappas nyt vasemman kaistan. Tässä on 2 kaistaa, mistä pääsee vasemmalle, niin se nappasi tämän vasemmanpuolisen kaistan, ei siinä mitään. Ja ihan muu liikenteen seassa pysyy kyllä ihan täysin, että katsotaanpa sitten tuo moottoritielle meno. Joo, tuossa tuli hyvä tarkennus. Tässä ei tutkija ole, tämä pelkästään 8 kameralla seuraa ympäristöä ja liikennettä. Nyt kantataan tästä tänne moottoritielle sitten. On ihan oikeat talaviset ajokelit. Nämä on kiillottunut nämä rampit ja se on pakkasluntakin satanut. Nyt se lähtee kiihyttelemään tässä jo. Kiihyttelemään moottoritien nopeutta. Ja tuossa pikkusen haetutti pitoja, mutta hyvin kyllä osas auto hakea. Ja nyt on vajaa 90 sitten mittarissa. Ja aivan täysin päästiin moottoritien nopeuteen tuosta. On viksu kampe. Joo, moottoritielle noustiin ja tuossa tuli sitten 100 lappu. 100 rajoitus on tällä moottoritiellä. Me tähän rekan perään lähdettiin tuosta rampilta. Tämä on niin lyhyt tämä matka tuohon Kuusamon ramppiin. Tämä ei lähtenyt ohittamaan rekkaa sitten. Tämä kuulemma, jos olisi pitempi matka, niin se nappaisi vasemman kaista ja piettäisi sen 100 kuitenkin marssivauhtina. Ei jää perään lillittelemään sitten, että näköjään tänne Kuusamon rampille sitten tuli keskimmäistä kaistaa tänne aika lähelle tätä Kuusamon ramppia ja sitten vasta tuli tälle erkanemiskaistalle, että tämä pysyy tuossa keskimmäisellä kaistalla tuolla moottoritie sitten tuohon asti. Nyt aletaan kohta olla jo tuossa ekassa päätepisteessä, että sitten lähdetään tuo kaupunkiajo vielä suorittamaan. Jätti hyvän turvavälin eellä oleva. Ei mennyt ihan tuohon rukialle työntynyt nuuskimaan. Sitten vaihtui vihreät valot ja siitä se vaan muun liikenteen mukaan lähtee liikenteeseen. Katsotaanpa, me tämä päätepiste laitettiin täppä tähän. Tässä on semmonen parkkialue tuossa, mutta katsotaanpa mihin tämä. Ei varsinaisesti otettu mitään tuohon parkkipaikalle täppää, että katsotaanpa mihin tämä sitten suuntaa. Joo, sehän osasi tänne ihan syrjään mennä suoraan parkkipaikalle. Tässä on, nyt ollaan Kemiran portilla, niin ei voi moittia mitään tästä ekasta kyydistä.
Nyt räppästiin kauppahalli tuohon navigaattoriosoitteeseen, eli nyt lähdetään tuonne keskustaan sompailemaan. Ja nuohan on semmosia katuja, että siellä saattaa kokeneemmallakin ruveta käsi tärisemään. On yksisuuntaisia ja monikaistaisia teitä, että lähdetäänpä kahtomaan tuo. Tuossa portilla pyöräytettiin auto ympäri ja Tuiran kautta menee tämä reitti nyt. Joo, tällaista kaupungilla mennään. Tosiaan kaistaviivat ei näy koko aika, että tuossa välillä vilahtelee viivat ja tosi hyvin kyllä menee kaistalla tämä auto. Tässä pystyy tuota kuljettajan profiilia muuttamaan. Tässä koeajossa on se maltillisin asetus, mutta tämä pysyy kuitenkin hyvin tällä liikenteen seassa tuollakin. Ei jää kyllä muiden jalkoihin. Että saa nähdä minkälainen se Rovanperä-asetus on, että mennäänkö sitä kahvaeella koko ajan sitten, että tälläkin pysytään jo tällä muiden mukana. Tässä kyllä hyvissä ajoin ryhmitty tuolle oikealle kaistalle ja tässä on vähän korkeuseroakin, vähän mäkeä ja tämmöstä, niin tosi hyvin kyllä menee täällä kaupungissakin. Tuossa käännyttiin Tuiraan päin, niin mentiin oikeaa kaistaa. Piti sitten vasemman kaistaa yli hypätä vasemmalle, kun käännyttiin Tuiraan päin, niin siinä se vähän tuolta meinasi vasemmalta lähteä auto ohi, niin se siinä vähän aikaa vilikutti, että se ei väkisin runttaa sinne autojen väliin kaistan vaihossa, vaan se odottaa kyllä semmoisen turvallisen väliin, että voi sen kaistan vaihtaa. Ja säätää nopeutta tarvittaessa, että jos siinä joku lähtee vasemmalta ohi, niin se odottaa, että se menee ohi ja sitten vaihtaa kaistan. Että todella viisaasti kyllä ajelee. Vielä on paljon sitä on 300 metriä on kohteeseen, että aivan oikealla reitillä taidetaan olla. Tosiaan tuossa on Toriranta etuoikealla, että ollaan tällä aika sykkeessä nyt tällä hetkellä. Mukula kivikatu ja mennään. No niin, määränpää alkaa lähestymään. Toinen reitti kohta sompailtu ja ei voi moittia täällä kaupungissakaan tätä ajoa. Että ei täällä niinku kaistaviivoista ole havaintoja monessakaan kohtaa, mutta kyllä se vaan tämä auto tietää missä pitää mennä. Ja nyt tosiaan määränpää on tuossa oikealla, eli se ajo tähän tien sivuun parkkiin ja näyttää, että me jalakaisin loppumatka. No niin, Torirannasta käytettiin liikkeelle ja nyt on tuo Limingan tulli tuossa osoitteena ja ei valinnut jäätietä tällä kertaa, että ihan mennään tuosta maanteita pitkin tuonne. Ja olisiko tuosta mennyt Oritkariin joku jäätiekin, niin ei lähtenyt sinne ainakaan. Mutta tuosta tienlaijasta osoitteen laitto, niin siitä se lähti taas liikenteeseen ja näyttäisi kyllä ihan menevän mukavasti. Katsotaanpa muuttaako se nyt reittiä. Nyt tuli tämmönen vähän omanlainen kaistanvaihto tuossa, että tuo oli vähän ovella paikka. 3 kaistaa tultiin ja siitä se oikea reunimasi haarautui oikealle ja reittisuunnitelma kuitenkin meni suoraan tuossa, että se haki tuossa risteysalueella sitten tämän suoraan menevän kaistan. Mutta minä luulen, että tämä auto kuitenkin tiesi, ettei tuossa vasemmalla mene autoa. Mutta se ei hoksannut sitä, että tämä kaista haarautuu oikealle, kun ei näy nuolia ja tämmösiä. Niin tuossa tuli tuommoinen vähän erilainen kaistanvaihto, mutta tuossa oli mielenkiintoiset liikennevalot sitten
oli semmoset niin sanotut vanhat vihreät, eli tultiin 30 risteykseen. Vähän ennen risteystä ne vaihtui oranssiksi ne valot. Se ei lyönyt liinoja kiinni, vaan se meni minun mielestä viksusti siitä läpi niistä oransseilla siitä risteyksestä. Että ei tehnyt paniikkijarrutusta. Se olisi kyllä tällä kelillä ollut huono vaihtoehto se paniikkijarrutus siinä. Mutta minun mielestä jopa pelottavaa hyvin ajelee tämä auto itsestä, että on se kehittynyt tämä teknologia kyllä aivan valtavasti tässä lähivuosina. Tuolla näkyy jo maali sitten, että kierretään tuolta liikenneympyrän kautta vielä. Viime metrit. Joo, isot kiitokset kuljettajalle tuossa. Tosi hyvät kyytit saatiin Teslalla ja minä vielä kuvaan ulkoautoa. Eli tämmönen kolmosmallihan tämä oli Tesla. Kolmosmallin Tesla. Sehän on ihan samannäköinen koekiliveton, mutta ihan samannäköinen niin kuin kaikki muutkin Teslat tuolla liikenteessä. Tämän näköisellä autolla oltiin nyt liikenteessä ja tosiaan minun mielestä todella hyvin meni tuolla talvikelissä. No niin, testiajo suoritettu ja niin kuin sanoin, että jopa pelottavaa hyvin ajoi tuo auto. Sehän on tutkittukin kuulemma, että tuo FSD ja sitten ihan oikea kuljettaja yhdessä, ne on 7 kertaa turvallisempi ratkaisu kuin se, että pelkkä kuski ihminen ajelee. Että tuossahan pitää muistaa se, että vaikka se auto ajaa itse, niin siltikin siinä pitää kuskilla koko ajan olla valmiina puuttumaan, jos jotakin tulee. Kuskillahan se on se vastuu kuitenkin tuo auton kanssa, että jos se nyt sattuu paukasemaan liikennevaloissa jonkun perään, niin se on silti kuskin vastuulla, että tuossa ei kestä selkänojaa kipata ja ruveta päiväunille siinä, että. Mulla piti lähteä nyt kuraläpät suorana painamaan kotia. Vaimo oli hierontaan menossa, niin minä tuossa pikkusen kuvasin ulkoa tuota autoa ja mielenkiintoinen juttu tuossa. Ilmeisesti Ruotsissa noita aletaan testaamaan taksina jossakin vaiheessa. Sitten, että siellä ei olisi oikeasti ollenkaan sitä kuljettajaa. Ja kuulin semmosenkin, että noita ehkä Suomeenkin sitten pystyy tehdä, jos tuo joskus on myynnissä ihan valmiina settinä Suomessa, että pystyt ostamaan tuo FSD Teslan. Sinä pystyt itse ilmoittamaan sen auton tavallaan taksiksi sitten, että jos sä tiedät, että sulla on nyt 2 päivää auto pihalla parkissa, että et tarvista autoa, niin nää pystyt ilmoittamaan sen vapaaksi ja joku pystyy tilata se sinun auto ja tavallaan ajella sillä sen aikaa silloin kun se on vapaana, että pystyisi tavallaan sitä käyttämään taksina sitten jossakin vaiheessa, mutta nämä on, että milloin sitten noita ensinnäkin saa ostettua. Minä kysyin tuolta Teslan henkilöltä, että milloinhan näitä olisi sitten ostettavissa, niin ei sitä tiedä. Nyt on nämä testiajot menossa. Nuo on mennyt tosi hyvin ja sittenhän se kun laki muuttuu silleen ja nämä pykälät, että noita saa myös Euroopassa, niin sittenhän niitä alkaa tulla markkinoille. Ja kenelle tuommoinen auto passaisi? Minusta se passaa kaikille, jotka haluaa semmoista arjen luksusta ja turvallisuutta. Että jos se 7 kertaa turvallisempi on tuo FSD plus ihminen, kun se pelkkä ihminen, niin kyllähän se on jo semmoinen turvallisuusjuttu, että miksi sitä ei jokainen haluaisi sitten turvallisempaa kyytiä. Ja vissi Amerikassa noita on käytössä jo siellä, niin vakuutusmaksut on halvemmat tuossa, jos on FSD kuulemma.
Että kun se on todettu turvallisemmaksi, niin vakuutusmaksut voi olla edullisemmat tuommoissa mallissa sitten. Mut. Todella mielenkiintoinen testi oli ja toivottavasti tekin saitte tästä jotakin iloa irti sitten. Palataanpa asialle.